Kiitos. Elikkä aika lukee tuossa noin, eli nopeus on ehkä se mun sanoma, että jos ollaan 10 kertaa tai 100 kertaa nopeampia kaikessa, niin me voidaan sitä kautta tehdä paljon hedelmällisempää vuorovaikutusta yhdessä. Ja tahtiajasta on puhuttu täällä, ja aloitetaan siitä. Eli mä tietysti arkkitehtina uskon, että suunnittelulla ratkaistaan aika monta juttua, ja se sai todistusta itse asiassa meidän yhdestä asuntohankkeesta, koska työmaan johto meinasi, että kuule Tero, jos tämä sun iso kerrostalo tehtäisi tällä tavalla 2 osassa, niin sä saatettaisi saada 15 kuukauden rakennusaikaa tiputettua jopa 3 kuukautta. Eli arvostan toki paljon kaikkea digitaalista ja aikataulua, mutta tämä yksi viiva tuossa kohtaa niin tarkoitti 3 kuukautta. Eli suunnittelullakin on joku mahdollisuus näihin asioihin vaikuttaa. Toinen tärkeä asia, mitä rakastan, on modulaarisuus, massakustomointi, vakiointi. Ja sen hyödyntäminen itse asiassa tarkoittaa aika isoa kulttuurimuutosta suunnitteluttamiseen ja suunnitteluun. Normaalisti kun arkkitehti lähtee töihin, olkoon sitten niin kuin asuinkerrostalo tai toimisto tai koulu, niin sehän alkaa sellaisesta massottelusta ja tontin käyttösuunnittelusta. Meidän projektikulttuurissahan niin on hankala kehittää tällaista toista toimintatapaa, että meillä onkin valmiita komponentteja olemassa, mitkä annetaan koko suunnitteluryhmälle, että käyttäkää näitä palikoita, nämä on vakioitu, niihin on tuotantokanavat ja raudotteet ja hinta-aput ja muut olemassa. Ja eihän se arkkitehti välttämättä motivoi, jos pitää lähteä hormista liikkeelle, mutta mä sanoinkin, että on kyse isosta kulttuurimuutoksesta. Hormin niin sanottu life tässä näin, niin tarkoittaa sitä, että me ollaan Firassa vakioitu muutamia perushormeja, millä saadaan tehtyä vakiohormeilla mennen tullen meidän peruskerrostalohankkeet. Ja niitä ei tarvitse näitä tiedoksi kaikille, näitä elpoja suunnitella aina uniikisti, jos annetaan se hormi arkkitehdille etukäteen. Ja tässä kun se lähtee sitten raksuttamaan, niin sehän on niin kuin tosi kivaa myös tuottajalle. Aita on taas tätä Firan vakioitua hormia, pistetäänpä linja laulamaan, niin ainakin me ollaan saatu aika isoja alennuksia tällä, että me voidaan tarjota hyvää volatiliteettia tänne tehtaalle ja hyvää sarjatuotantoa. No sitten tarvitaan side drivea, että hierai kaamo, onko mesta valmis. Sieltä se kimpale tulee, fiu, tieto seuraa, siinä datavirrat ja float ja kaikki juoksee, ja installation done. Siinä on myös kylpyhuonemoduuli vieressä. Elikkä tämä hormin elämä oli vain yksi esimerkki, niin meillähän on esimerkiksi asunnossa, toimistossa, koulussa, päiväkodissa hyvin monta vastaavaa mahdollisuutta. Ja infrapuolella kiertoliittymät, sillat, you name it, niin sama logiikka toimii. Eli kun meillä on kaikki detaljit tip-top olemassa valmiina ja toleranssit sitä kautta hallinnassa, niin dadaa, piikkaa ja voidaan tökkästä pois sieltä työmaalta häiriköimästä. Ja tässähän tietysti se suunnittelu on sitten aika niinku kivaa ja nopeata, koska siinähän lähdetään sitten näitä kimpaleita laittelemaan päällekkäin, niin sitä kautta tämä 100-kertainenkin nopeus voi olla mahdollista. Se, että ei sorruta 70-luvun vakiointiin, niin tarkoittaa, että meillä pitää olla totta kai 100 tai 1000 virtuaalisia Librarin osasia, jotta me saadaan räätälöityä tontille kuin tontille, päiväkoti, koulu, asuinkerrostalo, mikä sitten onkaan. Kaiken maailman sellainen niin kuin punakynän käyttöhän tässä jää kokonaan pois, koska kaikki pistorasiat ja valokatkaisijat ja kaikki on valmiina harkitusti, mietitysti ja liinimäisesti hiottu vielä niin kuin 10 kertaa näitä virtuaalisia nappuloita. Niin ei tarvitse sitten surra
suunnitteluvirheitä. Ja logiikkahan modulaarisuudessa on se, että näistä kasataan sitten esimerkiksi tässä tapauksessa kerrostalo tontille kuin tontille. Ja tietysti on uniikkeja kohtia välillä, niin onhan meille suunnittelutiimi, jotka voi sitten heidän ihan normaaliohjelmilla sitten tehdä sen uniikin kohdan, minkä vaikka sitten joku kaavoittaja vaatii. Eli ei ole kyse siitä, että nämä sopis mun kotikuntaan Mäntsälän pelloille ainoastaan, vaan niitä voi nyt sitten niin sanotusti stylata, mitkä ovatkaan paikan vaateet. Ja näitä voi olla tietysti kerrostalokirjastona koottu niin kuin kymmeniä jo etukäteen, jotta voidaan niin kuin sovitella, että minkälaiseen kustannustasoon päädytään. Mä olen pyrkinyt tekemään tällaisen havainnollisen niin kuin sveitsiläisen kellon logiikan tähän, että millä tavalla tämä kulttuuri tässä menee. Eli meillä on hyvin laajoja virtuaalisia kirjastoja. Niihin totta kai voidaan liittää tehtailijoita, kalustetoimittajia, muita vaikka IV-konehuoneen toimittajaa, puumoduulitoimittajia. Eli modulaarisuus on äärettömän isossa roolissa mahdollistamassa sitä, että toimittajat kytketään mukaan. Ja nämä on kaikki täällä tätä virtuaalista kirjastoa, missä on ne kaikki toleranssit handlattu etukäteen, jos onkin vähän salmiakin muotoista elpoa tuossa. Ja nyt sitten niin tästä lähtee tämmöinen virtuaalinen data flow fiu, nollia ja ykkösiä vilistää. Ja äärettömän tärkeä asia tässä prosessimuutoksessa on se, että asiakkaat saavat valita vain niitä asioita, mitä löytyy tuolta virtuaalisista kirjastoista. Eli puhutaan jälleen massakustomoinnista. Jos on omistusasunto, asukkaita tai vuokratalosijoittajia, whatever, niin he noin niin kuin katalogimaisesti lähestyy tätä kuviota. Ja jos on jotain niin kuin tiukempia niin kuin vaateita, niin kuin bondi vaikka, niin hän sitten niin kuin joutuu pyörimään tässä mukana. Ja Rillin puheenjohtaja Ahon Jussi, hän ei samaistunut bondiin yhtälaiseen kuin minä, mutta dadaa, hän halusi olla siellä mukana pyörimässä, niin nyt on Jussikin messissä. Niin nyt tämä kolmas taso, eli miten tämä kaikki auttaa työmaata onnistumaan niin, että työmaa on asennusalusta, niin näähän kaikki on ladattu SideDriveen, muihin ohjelmiin, jotta voidaan suunnitella hyvin tätä hommaa ja johtaa sitä. Ja täältä löytyy sitten työmaalta kaikki tarvittava tieto, nippeleitä, nappeleita myöten ja bim bam bummit, niin kuin meidän Otto sanoo, niin todennäköisesti sekin nopeuttaa tätä työmaata. Ja sittenhän siinä on niin kuin taivas rajana, että kuinka suurta tai pientä kokonaisuutta suunnitellaan, jos tästä zoomaannutaan vähän niin kuin ylöspäin, niin mä oon friendille Westerpakan Peterille muutama vuosi sitten vähän skissaillut tällaista saarta ja muuta mukavaa, kun Peter dusaa 100 kilometrin tunnelia tuohon Helsingin ja Tallinnan väliin. Ja tässä ei ole pointti se, että mitä mieltä tällaisesta tunnelista on, tai Peteristä, vaan se, että mitä tällainen niin kuin nopeus parhaimmillaan tarkoittaa. Eli täällä on nyt kaikki tarkat detaljit, flow-kylppärimoduuli siinä odottamassa. Ja sitten mä oon niitä venytellyt ja vanutellut näitä, niin mä yksi sunnuntai vähän niin kuin huvikseen piirtelin tällaisen kukkaissaaren. Ensin se oli sellainen heittotähden muotoinen, mutta aasialaiset meinasivat, että it's a little bit violent, niin nyt on sitten kukka. Tässähän pointti ei ole, että olisi joku mieletön viitesuunnitelma, jos alettaisiin nyhrään jotain tiilen saumauslaastin väriä,
vaan tämä on keskustelun avaus, demonstraatio, että miten niin kuin tämä nopeus voidaan valjastaa tukemaan sitä eri tahojen välistä vuorovaikutusta. Ja nyt tätä mutkikasta teemaa niin haluan tuossa pikkasen lähestyä myös muutaman slaidin kautta, koska ollaan kuitenkin tässä oppilaitoksessa. Ja on tällainen niin kuin filosofisempi osuus. Elikkä modulaarisuus on se ydinasia, mikä mahdollistaa prefabricationin, modular constructionin esivalmistetut kappaleet. Tässä nähdään, että 4000 vuodessa, niin kun tehtiin valmiita kappaleita, niin rakennusala kehittyy varsin niin kuin maltillisesti. Mutta kehittyy kuitenkin. Ja itse olen niin kuin tutustunut siihen, että kun on modulaarinen suunnitelma, niin mitä siihen voi kytkeä nyt esivalmistettua osaa mukaan. Ja ympäri maailmaa kiersin aikoinaan, kun olin Neapon kehitysjohtajana. Ja tuollakin niin kuin linnut kakkinoiden päällä losissa ja silti siellä väännetään, että sen ei tarvitse olla hirveätä hifistelyä, niin silti se kannattaa niin kuin tehdä tehtaassa tätä tavaraa. Siihen aikaan Lontoossa pelkästään tehtiin kerrostaloja 6 erilaisella light steel framing -systeemillä. Ja tuolla käytiin monen ryhmän kanssa katsomassa, että ai, tämä onkin totta, että pystyy vähän niin kuin rengaspotkijana toimimaan. Ja kaikki tietää, Neapo oli mullistamassa rakennusalaa, mutta sitten lopulta kaatui, mutta siinä niin teräskennosta tehtiin niin kuin äärettömän isoja moduuleita. Tuossa on TA-yhtymän kerrostalo Myllypurossa pystyssä. Nythän puuala on useita toimijoita, jotka tekee puumoduuleita CLT:stä tai pitkästä tavarasta, niin tämä tulee olemaan väkisin niin kuin rakennusalan evoluutiossa aika isossa roolissa, koska tuossa niin kuin talo nousee viikossa, maksimissaan 2 tip-top-valmista moduuleista, niin siinä ei niin kuin valitettavasti betonin piikkaajat pärjää. Ja nyt kun koko ajan rakentamisesta tulee mutkikkaampaa ja mutkikkaampaa, niin tällainen renesanssihenkinen kuvio, että yksi tyyppi handlaa montaa juttua, ei meinaa millään toimia. Ja mä ymmärrän, että digitaalisuus on siinä iso mahdollisuus auttaa nyt sitten näitä mutkikkaita hasardejamme. Mutta siinä etenkin mulla täytin juuri 47 vuotta ja 10 vuotta sitten otin lapsistani kuvan, kun heistöt kasvaa tällaisia aitoja diginatiiveja, niin minulla on pieni käyttäjä, kynnys, tunnustan. Itse samaistun enempi tähän luovaan luokkaan, niin kuin Sibelius tässä. Ja hauska sinällään, että tässä on niin kuin huijattu vähän, niin kuin silläkin oli jo fake news, koska mä löysin kämpistä valokuvan, se oli paljon niin kuin reippaampaa se meno silloin 100 vuotta sitten. Ja vaikka se oli niin kuin reipasta, niin silti sai niin kuin pärstänsä seteliin. Et siis kyllä, niin kuin, siis bileetys kannattaa. Ja taiteilijana, niin kuin Jussi mua kutsuu, niin siirryin kuitenkin sitten lopulta ajaudun rakennusalalle. Luulin tulleeni kyllä Fordin niin kuin tehtaalle, kun se on samanlaista tämä tavara. Nuorelle parille Mäntsälässä nyt ei ole mielettömästi ikään kuin vaihtoehtoja. Ja ei niitä löydy paljon niin kuin muualtakaan. Ainut erohan Fordin tehtaaseen tässä on se, että me rakennusalalla tehdään nämä ihan uniikisti aina, ettei todellakaan hyödynnetä niin kuin prosessia. Mutta tämä jatkuu niin kuin jopa kerrostaloihin. Mä kerran, kun mulle sanottiin, että ei noi Tero sun niinku moduulit ja asuntokiireistä, että ei ne sovi kuin jonnekin pellolle. Ja sit mä aloin niinku katsoa, että mitä on myynnissä Helsinki-Espoo-Vantaa 2018. No, siellä oli myynnissä 60 RS-kohdetta suunnilleen ja siellä on tällainen möykkytalo, pötkylätalo ja L-muotoinen talo. Sitten oli jotain tontiluovutuskilpailu, niinku himmeleitä. Mutta aika huoletti voitaisiin niin kun vakioiduillakin kerrostaloilla lähteä maailmaa täyttämään.
Ja tässähän ei ole edes vuokratalot nyt mukana, herranen aika. Ja jokainen noista maksaa vähintään 500 000 suunnitella, suunnitteluttaa, menee vuosi, punakynä laulaa ja samanlainen törröttäjä nousee sitten. Ja sitä niin kuin pyöritellään lupakäsittelyssä ja kaikkialla niin kuin moneen kertaan. Waste, waste, waste. Ja näitä kun vakioi, niin silloin me päästään esimerkiksi tällaisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa hitusen eteenpäin, kun esimerkiksi arkkitehtikunta on hyökännyt näitä paksuja taloja vastaan, he haluavat tuollaisen solakan talon, niin olisi reilu, että joka tontille voisi vähän niin kuin yhdessä mallailla, että minkälaista hintatasoa nyt tässä osoitteessa haetaan ja onko kyse aratalosta pienituloisille vai niin kuin upea niin kuin vimpan päälle kallis premium gryndikohde. Eli tämä massakustomointi mahdollistaa sen, että meillä on niin kuin jokaiselle tontille käytännössä 100 kerrostaloa eri hintalapuilla. Niin sitten ei tarvi ikään kuin Mari Vaattovaaran päättää, että nyt tehdään 54 yksiöitä sinne, vaan voidaan niin kuin kysyä myös käyttäjäyhteisöltä, vaikka ryhmiksen, ryhmärakennuttamisen kautta. Kaupunkikuvasta on paljon juttua. Mä piirsin 2 tällaista erilaista, niin kuin huomaatte, niin kuin järisyttävän erilaista kaupunkikuvaa. Kun näytin näitä äidilleni, hän ei huomannut noissa mitään eroa. Mutta täällä piilee muutama juttu, eli tämä oikeanpuoleinen miljöö, niin tuossa miljöössä kaupunkikuvassa rakentaminen maksaa noin 1500 euroa neliölle enemmän. Sen johdosta, että tuolla on nyt sitä kapeata, tehotonta solakkaa talomassa ja 2-3 asuntoa per porrastasanne, parvekkeet on sikin sokin siellä täällä, lämmin sisään vedetty yläkerta ja stailattu kattomuoto ja parvekkeet ei missään nimessä saa tukea maahan, koska mä oon kuullut ja oppinut, että se on silloin epäpaikka. Kyllä nyt kaupunkilaiset harmittaa, jos joutuu niin kuin epäpaikan yli käveleen. Eli tarkkoja kaavoja keskusta-alueella perustellaan sillä, että pidetään laadusta kiinni, ettei vaan paha rakennusala pääse tekemään bulkkia. Niin mun mielestä se ei tarvitse olla niin, vaan ihan kohtuuhintaista ja kohtuulaadukasta miljöitä voidaan luoda, kun se tehtäisiin yhdessä. Ja sen takia ei ainakaan tarvita tarkkoja kaavoja. Ja sitten jos vielä kuluttajilta kysytään, niin kuin Morolehti kysyi yhdestä hankkeesta Tampereella, arkkitehtiopiskelija Veeti Heikure oli vetänyt sinne tollaisen vähän uusvanhan talon ja sitten Turtiaisen Jukka, oikein arkkitehti Safana, tämmöisen niin kuin safatalon. Niin sitten kun kansalta kysyttiin, kumpi on niin kuin kauniimpi, niin 95% niin meinasi, että tämä niin kuin uusvanha kyllä olisi tähän niin kuin kivempi. Sitten on vielä se, että me arkkitehdit, kun puhumme laadusta ja laitamme tarkat kaavat, niin nyt se ei välttämättä osu edes kansan niin kuin sydämeen, vaan se on niin kuin arkkitehdiltä arkkitehdille laatu. Ja kuluttaja maksaa. No, mä olin niin kuin innokas vauhdista jo opiskeluaikana. Ja nyt kun 2007 olin MIT:ssä tekemässä yhteistyötä, niin hurahdin massakustomointiin. Keskon strategiajohtaja Lasse Mitronen oli siinä matkassa mukana ja hän niin kuin meinasi niin kuin välille, että tämä taitaa olla enemmänkin massakusetusta. Sama kummaksi sitä niin kuin sanoo, niin pointti on tässä taas se, että lähdetään detaljeista kasvattamaan suurempaa kokonaisuutta, eikä isosta tonttiluonnostelusta mennä kohti detaljeita. Sen takia tämä on aika hitaasti edennyt tämä modulaarinen suunnittelu ja asuntokirjastoajattelu Suomessakin, kun se on niin iso kulttuurimuutos. Ja nyt kun on työskennellyt erilaisissa organisaatioissa, vähän niin kuin kehityskärki ehkä edellä, ja voisin niin kuin sanoa, että on hyvin paljon niin kuin samaa eri yrityksissä, satojen asiantuntijoiden ja johtajien kanssa työskennelleenä, niin väitän, että resurssit ja kaikki aika lailla laitetaan niin kuin projekteihin, projektista projektiin. No ethän se nyt mitään noissa niin kuin projektin tarkoissa kustannusraameissa aikatauluissa pysty kehittämään, vaan se tarvitsisi olla resursseita tietysti myös
miettimässä, että miten joku asia voisi auttaa vaikka montaa projektia, vaikka tämä hormin vakiointi, se on niin kuin monessa projektissa, se jo auttaa. Ja sitten kun mennään niin kuin kohti vielä niin kuin valistuneempaa tekemistä, niin pitäisi olla laittaa ihmisiä ja resursseja miettimään näitä prosesseja, eli koko niin kuin vaikka konsernin kaikkiin projekteihin löytyisi jotakin apua. No sitten voi olla vielä niin kuin pikku p, useasti on itse ollut tämmöinen pikku p tuolla miettimässä, että miten niin kuin koko ala voisi niin kuin hyötyä näistä jutuista skaalautuvalla tavalla. Ja olen myös oppinut sen, että kun pikku p-nä, kun menen sorkkimaan sitten noita projektipäälliköiden niin kuin tekemisiä, niin sitten se onkin sellainen reikä ennemminkin se pikku p. Lähden vetään. Ja Kai Vartiainen on kuvannut tätä vähän samaa dilemmaa isommassa niin kuin frameissa, koska kaupunkien kanssa kun, ja rahoittajien kanssa ja operaattioiden kanssa, kun me luodaan tätä niin kuin miljöötä, niin se on tietyllä tavalla haastavaa. Ja meillä on hyvin paljon vielä tehtävää, ihan niin kuin se on niin kuin tahdostakin olevaa tehtävää, niin kuin miten me voitaisiin näitä kumppanuuksia kehittää sellaiseksi, että niissä olisi ne hinnat mukana, kustannukset mukana, käyttäjät, kaikki muu tällainen niin kuin mukana, eikä vaan, että ne on sellaisia kiiltokuvakilpailuita, että kuka tekee niin kuin hulluimman himmelin, jota sitten niin kuin karsitaan voiton jälkeen. Tai niin kuin moni on jättänyt sit hankkeen kokonaan toteuttamatta, kun tuli vähän piireiltyä kisavaiheessa vähän liikaa juttuja. No, yhteiskehittelyssä mä olin yhdessä isossa seminaarissa ELY-keskukselle pitämässä puhekeikkaa, niin he sanoivat, että kyllä siis ELYn pitää olla mukana täällä. Ja he oli ikionnellisia, kun ne olivat tuolla Pernassa. Löytyy sitten ELYkin niin kuin messiin, mutta se ei niin kuin muuta välttämättä lopputulosta tässä. Mä olen yrittänyt kuvata tätä haastetta, miten niin kuin projekteja ja viitesuunnitelmia ja hankkeita niin kuin lähestytään. Ne pilkotaan niin kuin palasiksi, aletaan niin kuin miettiä niitä detaljeita siellä. Ja ehkä arvoa tuottavampi tapa joka hankkeessa olisi tämä pidempi, rikkaampi leikkivaihe, että mietittäisiin out of the box, että minkälainen nyt tähän voisi olla tämä koko kokonaisuus, ja siinä pitäisi olla mukana kaupunkikuvatoimijoita, lupakäsittelijöitä, kaavoittajia, ettei tarvitse koko ajan spekuloida, että mikäköhän menisi läpi, ja sitten kun kaupunkikuvassa saa jotain läpi, niin sitten sitä ei missään nimessä muuteta, ja sitten lasketaan, ja sitten huomataan, että tuli niin kallis, että pitää repiä kuvat. Tätä tapahtuu niin kuin ihan hirveästi joka vuosi ja eri toimijoilla. Eli ensin leikitään ja sitten katsotaan, minkälainen se synteesi siihen voisi olla. No sitten mulle sanotaan, että ei kun Tero, nyt on niin kiire ja ei voi mennä kaupunkikuvaan. Ja sitten tämä kulma ja sitten tämä menee Excelikin tälleen sanoa. Ja voi sitten kehittää ja musertua. Ja mä oon 10 vuotta sitten jo piirtänyt tästä Excel-käyrän, jotta olisin niin kuin uskottava Excel-taiteilija. Mutta jaksan puhua tällaisen porkkana-filosofian puolesta edelleen. Ja taistella sitä vastaan, että se typistyy tällaiseksi kuin mun Sato Mäntsälässä. Että mistä löytyisi niin kuin sitä voimaa vaalia sisältä. Ja tässä edellisessä esityksessä olikin jo ihastuttava, niin ihminen keskiöön. Joku muukin on kuunnellut varmaan Saarisen Esaa. Niin se nyt näyttäisi olevan tietysti avainroolissa, että miten me suhtaudutaan ja lähdetään muuttaa yhdessä tätä kulttuuria. Ja Esalla oli ihastuttava niin kuin sometus, niin kuin teksti. Siinä luki, että toinen on innostunut ja toinen osaa. Voitte miettiä, kumpi näistä tyypeistä. Mutta tähän kaikkeen, kun niin kuin yhdistäisi vielä sellaisen intohimon, että ajatelkaa, mihinkä tämäkin kaveri niin kuin yltäisi, jos tuohon niin kuin iskisi niin kuin sähkökitaran. Varmaan niin kuin yhtä mullistaviin tuloksiin kuin että isketään side drive niin kuin työmaalle. Ja siitä Sakke ja muut ehkä osaa sitten paremmin kertoa. Kiitos.